Paraguay 19.10.28. Terveisemme ensin täältä etelän auringonalta, ja niin kaukaa, ettei juuri edemmäksi pääsekään. Jos vähän edemmäksi menisi, niin ehkä alkaisi tuntua Suomelta. Täällä on talviaika, mutta silti puissa on hedelmiä. Appelsiineja sekä eräs toinen laji hedelmiä, mantariinia, ovat kans oikein hyviä. Ettekö ole yhtään innostuneita paratiisielämään? Sanotaan tästä se lähti ja enitättikin sitten sinne Etelä-Amerikkaan menemään aikanansa vuonna 1927. Kovasti se oli tyytyväinen ja se on tarttunut siihen Manuhunkin sitten se tyytyväisyys. Se on erikoisen tyytyväinen, kun kaikki tuollaisia ihmisiä, niin ei olisi sotiakaan. Tällä paikalla niin minun vanhempani kohtasivat toisensa. Isä lähti tulemaan purua pitkin kävellen Nikkiseltä ja saapui tälle paikalle ja äiti sattui olemaan tässä ja he kai rakastuivat ensi silmäyksellä ja isä ehdotti hänelle kohtaloitensa liittämistä niin ainaiseksi ja niin he liittivät yhteen niin kohtalonsa ja joo, minä olen syntynyt ja kasvanut tällä paikalla. Olen kovin tyytyväinen, että vanhempani toivat kuvaannollisesti minut tänne. Ne tapas Nikkisen, armas Nikkisen, se mikä murhattiin täällä kaupassa, tai koko perhe, se Otto-lapsi ja Tyyne ja Armas, niin se oli San Ignatios ostoksilla ihan palannut auringossa ja heinähattu päässä ja kuunteli, kun ne jutteloo siinä suomea. Se Nikkinen sanoi, että no mitä te täällä teette? No meitä viedään, ei me tiedä minnekin. Missiooneksessa ne on kivikkoista, jos on hyvä maa, tasainen tai istutettava, niin siinä on muuraa sitten kiusana. Hänellä on täällä jo pikku rantsu ja mennään tästä nyt veneellä Parananjoen yli ja kyllä siellä tilaa löydetään. Ja täällä tippuu hedelmät, ei muuta kuin paat makoolle hedelmäpuun alle ja niitä tippuu suuhun, mutta taisi ensiksi tippua hikiä. Mutta se on täyttä kesää koko vuosi, että se on paratiisi. Niin, ne tuli ja jäi tänne. 5-vuotias. Ja pääasiassa lääkärin määräyksestä vielä. Tämä pelasti mun henkeni, tämä ilmasto. Mä olisin kuollut siellä, lääkäri sanoi niin ja minä tiedän, että se on totta. Se hiittelee niin innoissaan. Täällä pidettiin sitten ihan kun oli suurin suomalaissiirtokunta täällä koolla, niin itsenäisyyspäiviäkin juhlittiin sitten. Pidettiin ihan
Suomen lippuakin. Ja siellä sitten juotiin matteet ja kella oli joku soittoesine, viulu tai mantoliinit ja huuliharpulla Jan Holopaisen Manun isäntä soitteli suomalaisia lauluja ja tietysti isänmaan laulun myös. Minä olen Paraguayn kansalainen. Täällä ei ole kaksoiskansalaisuutta. En minä haluaisi tätäkään kansallisuutta jättää. Tämä on syntymä maa. Suomi merkitsee suurta abstraktista rikkautta niin ajatusmaailmalle. Olen ylpeä tästä juurista. Itsenäisyys, hyvät ystävät, on tärkeä kansallisella ja yksilöllisellä tasolla. Kummallakin. Se on 6. joulukuuta on suurenmoinen päivä. Silloin todellakin siniristiliput liehuvat. En ole käynyt koskaan, mutta lukemani perusteella tunnen Suomen hyvin. Lukeminen on kuin ikkuna maailmaan. Mieli hyvin kävisin Suomessa, kunhan otollinen tilaisuus ilmenee. Toivottavasti ei esiinny sitä ilmiötä, että ei ole sitten kummallakaan rannalla kotona. Niin isänmaa on, missä isät ovat syntyneet ja kuolleet. Ja maatuvat haudoissaan. Mutta sitten on niin sananlasku, että eteenpäin elävän mieli, kuolleet taakseen katsokoon. Minä tulen toimeen niin oikein hyvin, kun rahaakin tulee. Se on ainoa, mikä täältä puuttuu. Kun ei me voida hölmöläiset samalla panna säkkiin tätä lämpöä ja lähettää Suomeen. Onko kynää? Onko kynää? Tuo kaapin päällä. Jouni. Joo. Eila kirjoittaa. Ei kyllä sä saa kirjoittaa. Mannu serkulle, vaan sellaiset. Ja lähdetään, pannahan tässä joku lantti sulle rahaa. Lähdetään näiden poikaan mukana tulemaan nämä lantit, niin on varma perille pääsy. Toivotamme sinulle kaikkia hyvää ja terveyttä. Lähetämme näiden poikien mukana muutaman lantin, niin perille tulo on varmempaa. Kyllä sulla on siellä, mutta sä et vain löydä. Sulla on niin monta. Katsellaan, että kun vieraat on mennyt. Niin, täällä on nyt 3. Niin, ja 3 serkusta. Suljen suurelmin. Suurelmin suljettu kirje. On sellainen laulu. Ai, täällä on lisää euroja. Herranen aika, 20-40-60. Suurenmoista. Sanotaan, että on autompaa antaa kuin ottaa, mutta kyllä se on autosta vastaakin ottaa. Oikein miellyttävää. Lähetämme näiden poikien mukana muutaman lantin sanoo. Niin, perineet tulo on varmempaa. Enempikin olisi asiaa, mutta ei tahdo keritä, kun on meillä eläkeläisillä aina kiirettä. Toivottavasti tulevat tutummaksi, kun nämä sukulaiset ovat aivan tuntemattomia. Tämä Jalon serkukin oli vähän aikaa sitten aivan tuntematon. On mukavaa tutustua sukulaisiin. Kyllä se on sitten
mielittävää vastaanottaa tuota. Kukaan ei väittänyt vastaan. Poika vaikko Ville torpparin ja Anna oli perijätär tuon rikkaan naapurin. He tuoverukset olivat ja toinen toistansa. He lupasivat rakastaa aina asti kuolemaan. He 16 kevättä nyt tuskin olivat, kun rakkauden valansa toisilleen vannoivat. Toivoisin voivani rakentaa niin mukavan talon ja kutsua Jaloserkku ja monet muut lämpimät ystävät tänne niin kylmimmäksi ajaksi. Olisi suotavaa, että ihmisellä olisi 2 kotia, lämpimällä vyöhykkeellä ja kylmällä. Kovasti arvostan teidän rehellisyyttänne, kun ensimmäinen tilastoissa maailmassa rehellisyydessä. Mutta tämä meidän maamme on ihan viimeisimpiä. Vaikka Veikko Huominen neuvookin, että täytyy syödä hyvin, jos nauttii alkoholia, niin olisi parempi, niin jos voisitte olla vähemmällä alkoholikulutuksella, sillä se ottaa maksaan ja vie ennenaikaisesti hautaan. Minä haluaisin tänne sirpaleen Suomea, jos mahdollista. Jos minä nyt siirtyisin Suomeen asumaan, mä kaipaisin tänne takaisin. Se on eräänlaista sopeutumattomuutta. Suomalaiset eivät oikein sopeudu kuumiin ilmastoihin. Sen takia heitä on siirtynyt paljon enemmän pohjoiselle pallonpuoliskolle. Kanadaan, Yhdysvaltoihin, mutta on heitä sentään Australiassa ja näillä kuumillakin vyöhykkeillä. Kun matkustaa maailmalla, niin joka paikassa on edes vähän suomalaisia. Ne on jakautuneet ympäri maapalloa. Onnellisuus on sitä, että on rauha Jumalassa ja että on tarpeellinen määrä niin rahaa ja terveyttä. Se on kolmijalka. Lihakauppahan matka.
Tulo juoksu jalkaa. Hei Manuela, päälle turmea. Ja huomenna puolen päivän aikana saat olla meillä. Punaliejua. Onko ihmiset kotona? Mä oon tullut kattoo, minkä takia sä et tuu maitoa hakemaan, eikö sä, onko ollut taas pahoin revehtymä kiusannut? Vai kuinka? Lauantaina sitten on siellä se ruokapöytä ja mitä enemmän suomalaisten lapsia tai lasten lapsia saadaan koolle, niin on sellainen ryhmäkuva, että uskovat, että on täällä niitäkin vielä jäämähän elohon. Ei vain tällaiset kuin sinä ja minä. 80 kuinka? Yli? 3? Niin, huhtikuussa 84 täytän. Tämä kyllä ainakin muistaa suomeksi kuukauden nimestä. Mulla on siellä aina serkut lähettää almanakkoja, mutta en mä ole ruvennut opettelemaan. Mulla on enerot, febrerot, marzo, abril, maio, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Niin, tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elo, syys, loka, marras, joulu. Tässä on muutamia siemeniä vammaisia, ei tässä on mitään muuta. Minä vaan tälleen, mulla on kyllä lanttuu konekin, mutta sitten kun on enempi maata valmista, niin sillä menee pian sitten. Kuokkiminen minusta on sellaista mielenkiintoista hommaa, että en minä siihen kyllästy ollenkaan. Mutta täällä mä oon huomannut näillä tämänmaalaisilla, niillä on vaan se raha. Ei ne siitä työstä oikein, se on sellaista pakkotyötä. Mutta minulle se on sellaista mielenkiintoista noin. Saada rikkaruohot pois. Nuo paragualaisia oli kerran työssä. Ja ne sanoo mulle, että ei he osaa sillä lailla. Ne ihmettelin sitä ja sitten ajattelin, no oottakahan tämän päivän kun loppuu, ette enää täällä kuoki. No, täällä on mun vanha Seetulakin. Tässä, missä se isä? Onhan se tuossa, mä en näe ollenkaan. Mulla on näköäkin mennyt vähän huono. Tässähän se on se mun passi. Tässä on nuori kuva mun. Mennäänkö sinne? Se koittaa korjata sillä. Mennään me sinne niin auttamahan Paulua.
Siinä on isän oppilaita, kun isä piti ensi vuosina koulua justiinsa meidän hyvän saunan edessä. Se on meidän sauna rakennus ja siinä on sitten Anitta Nikkiset ja Lea ja Paula Holopainen, Manu on tuolla, Jouko on tuolla takana, 15 ainakin lasta. Aina pitää ajatella, että niin kuin Joukonkin, niin koska se löytää kylmänä. Vaikka joka toinen päivä ainakin joku käy siellä, jos ei lasten lapsi, niin Paulo-poika moottoripyörällä se piipahtaa yhtäkkiä sinne ja edes näkemään, onko se pystyssä. Ja Manu on taas toiselta puolelta heikko. Ne maaprobleemit ja kaikki se murehtii siinä. Se ihan ei saanut nukuttua. Sitten kun saapuu se hetki, niin tiedetään. Ei sitä osaa arviolta. Mun mielenpiteellä on se, että on ne sen verran kilttiä, että mun lapset. Että kyllä luulen pärjääväni. Kun ei jakseta. Tottunut tässä punamullas kiertämähän ja kynsien alle panemahan punavärit, niin se on aina niin kauan kuin jaksaa. Tietysti mä en viihdy ilman töitä. Manu. This house right in my foot. Yeah.
Panna joksikin useammaksi tunniksi se kostumahan, ja jotta suola läpäisee vähän, ja sitten vasta tulen päälle. Parasvarasta asaatua. Ne tulee tänne Jouko ja Manu Holopainen, Jouko Lappi ja mun lapsia ja lastenlapsia tulee tietysti kans. Siinä onkin jo joitakin ja tehdään sellainen vähän myöhäisempi puolipäivä, mutta kumminkin syödään. Quanto sono tamale? Se vähän kierrosta. Deja eso, saca tu... Voy a pasar al baño. ¿Cuánto va? Mira, ¿qué? Jonathan. ¿Este no quiere probar yo? Dale, yo. ¿Usted no quiere? Este yo con ensalada. Ensalada. Uutta maniokkaa. Uutta maniokkaa. Herkullinen asado. Nyt on pöydässä laulajan kolme polvia. Kolmanteen polveen asti nyt kerättä, vaikka niitä on neljättä vielä. Halloo hyvät serkut. Tuotitte suurettoman mielihyvän lähetyksillänne, joten näyttää, että saa toiveksi kiitoskirjettä mitään aikailematta, vaikka kirjekirjoitukseni onkin hidasta kuin kilpikonna maista. En ole vielä kiittänyt kuvista, joiden perusteella serkut ovat oikein hyvin säilyneitä, rypyttävinä, hampaallisina ja tukallisina, joten ansaitsette onnittelut. Anteeksi pienet taarat. Manuel. Elisabeth Rehn matkustaa eri puolille maailmaa tavatakseen uransa varrella kohtaamiaan ihmisiä ja muistellakseen hänelle tärkeitä tapahtumia. I also dream of unification. You have to be strong to be able to help them. Sometimes you have to shake hands even with the devil to save lives. Elisabeth kohtaa. Keskiviikkoisin Ykkösellä. You told me this was a shop. This isn't a shop. This is a kind of heaven. Naisten paratiisi. 6. syyskuuta alkaen Ykkösellä.